pyöri gyroskoopin avulla. Idea on, että robotti pyörii ja sit jatkaa matkaa siihen suuntaan, mihin se jäi. Kokeillaan sika, miten se pyöritää. Pyörintälokku toimii ihan tutusti, mutta pistetään se päälle. No siihenhän ei pyöri sit yhtään. Tarvitaan sinne tiimalasi perään. Tiimalasi voidaan valita vaikka aika. Pyöritään 2 sekuntia. No se pyöri 2 sekuntia. Entäs sitten? Mutta pyöritäänkin gyron verran. Gyrosta katsotaan, että kulma on suurempi kuin pelisetä astetta. Siitä mennään ja pyöritään. Aika hyvin. Tuohon voidaan laittaa vielä lopetuslohko päälle, mutta se pysähtyy muutoskin. Nyt se ei käynnistynyt enää. Mitä tapahtuu? Toimii. Vika on gyroskoopin resetoinnissa. Gyroskooppi ei kerinnyt resetoimaan, kun koodi meni sitä yli. Pistetään pieni hidastus tuohon alkuun, niin se toimii. Kokeillaan, saadaanko kertolaskua tonne, niin kuin Blenderissä, ei tunnu toimiva. Olisi ollut kiva laittaa 2x360 astetta, mutta pistetään 720 astetta. 2 kierrosta, aika lailla. 731, kun siinä nyt lukee. Kohtuu hyvä. Ja nyt jos me haluttaisiin lähteä ajamaan samaan suuntaan, niin se korjaisi tuon pienen virheen. Kokeillaan se vielä. Voidaan ottaa lopetus pois, siihen taas säädin, eli gyrosäädin, P-säädin, matikkalohko. Otetaan siihen se advanced, niin saadaan laitettua se suuntakulma oikeaksi. Nykyisen ja tavoitekulman erotus A-B, ja se kerrotaan kääntökertoimella C. Tämä tulos pistetään suuntakulmaksi. Gyroskoopin nukelo A-han, suuntakertoimien -2, vaikka se tuntuu toimivan ihan hyvin tällä robotilla. Nyt kokeillaan, jos tavoitekulma on sitten 1, melkein 0, eli ajetaan samaan suuntaan, mistä lähdetään. Käännytään. Jep, nyt ei toiminutkaan. Gyrohön jäikin se 720 astetta. Tää siihen B-hän se 720, eikö se sitten toimi? Noin. Ei muuta kuin robotti suoraan testaamaan ja tee päite parempi. Hienosti.